Kettikoira Veikon pitäisi nyt olla täällä mun kanssa, koska Veikko ilmoitti aamusella, että hän haluaa järjestää juhlasti. Ja mä sanoin Veikolle, että no sittenhän meidän pitää pitää siivouspäivä. Ja kun Veikko kuuli sanat siivouspäivä, niin Veikko katosi johonkin. Mutta... niin. Mutta ei hätää, koska mä tiedän sanan, jolla Veikko saadaan tänne takaisin. Ja se sana on makkara, koska Veikko ei voi vastustaa makkaraa. Hei, sanotaan kaikki yhteen ääneen makkara, niin saadaan Veikko tänne takaisin. Mä lasken kolme. Ykka, ko. Makkara! Missä? Makkara? Makkara? Missä? No nyt kyllä Tuija taitaa mua huijaa. Ei tää oo mikään makkara. Vieraat on kohta täällä. Vieraat on kohta täällä. Eteisessä on täysi kaos. Oho, niin on. Kumppareita, haalareita. Hiekkaa niin kuin Saharassa. Vielä ehtii imuroida. Vieraat on kohta täällä. Vieraat on kohta täällä. Olohuoneessa on kolme majaa. Purkutoimet käynnistäkää. Kuskutraktorilla läjään. Villakoirat maton alle. Veikko! Vieraat on kohta täällä. Vieraat on kohta täällä. Lastenhuoneeseen ei mahdu sisään. Nyt siis lepsut paikoilleen. Paine johtaa roskikseen. Ai, astuin leekon päälle. Vieraat on kohta täällä. Vieraat on kohta täällä. Tiskialtaassa on märkä suppa. Minne lie on jäänyt pari. Toimii pöytäluuttunakin. Vielä ehtii, hyvin ehtii. Aika paljon on kyllä hommaa. On kyllä hirmusta järjestelyä. Ai niin hei, mä tulin niin vauhdilla sisään, että unohdin ihan tervehtiä. Hei, ja emäntä aina opettanut, että ensin täytyy myös esitellä itsensä. Elikkä mä olen vahtikoira Veikko. Hau ja moi. Hei, jos et satu tietämään, niin se haukan on siis koirien kieltä ja semmoinen hyvä yleissana. Tarkoittaa muun muassa, että moi, terve. Otetaan semmoinen koirien tervehdyksen lyhyt oppimäärä harjoitus. Eli otetaan tämä koiran tervehdys ja tehdään se sillä tavalla, että se olisi semmoinen aidon tuntuinen, että mä tuun vaikka tuolta lastenhuoneesta, jos sinne mahtuu, nyt mahtuu joo. Mä tuun sieltä tänne, ikään kuin mä en olisi täällä vielä käynytkään. Ja sitten mä tervehdin teitä koirien kielellä. Ja sitten te tervehditte mua takaisin koirien kielellä. Ymmärsittekö ohjeet? Nostakaa ekutassut ylös, jos ymmärsitte ohjeet. Joo, aika hyvin menee. No, varmuuden vuoksi, että jos joku ei ymmärtänyt ohjeita, niin nostakaa takatassut. Vähemmän nousi takatassia. Kyllä muutama nousi, mutta tää menee varmaan hyvin. Elikkä... joo, ymmärsin itsekin. Täältä tultiin. Joo, ja... hau! Vau, ja yhdellä kertaa noin paljon poikien kieltä opittu. Oho. Mutta mä huomaan, että täällä on sijassa muutama tämmöinen iso ihminen. Niitä siis ihmisten kielellä kutsutaan aikuisiksi. Niin aikuisilla kestää vähän kauemmin aikaa päästä mukaan tähän koirin kielen salattuun maailmaan, niin jotta tämä olisi sellainen reilu juttu, niin annetaan noille aikuisille kanssa mahdollisuus päästä mukaan tähän ja otetaan tämä sama uudestaan. Eli mä tuun tuolta ja sitten mä tuun tähän, sitten mä tervehdin teitä ja sitten tervehditte mua kauppi. Täältä tuun siis tuolta. Joo. Joo, huomasitteko eron? Se on jännä juttu. Aikuisilta se vaan vie vähän kauemmin aikaa päästä mukaan. Joskus jopa käydään kolme kertaa, et sit vähitellen sieltä alkaa joskus sinne. Veikko, no? Mitäs me tarjotaan meidän vieraille?
Joo. No, yksi asia, mitä ehdottomasti meidän juhlissa pitää olla, ja itse asiassa semmoinen asia, jonka takia jo kannattaisi jo järjestääkin pelkästään juhlat, joo, se kun toi Tuija paistaa pullaa. Sitten tulee ihana tuoksu semmoisesta vastapaistetusta pullasta, ja on se niin hyvä. Hei, mehän tarvitaan pullakeisaria tähän kohtaan. Tämä pullakeisari onkin sitten semmoinen tyranni, että hänen korkea-arvoisuudelleen täytyy huutaa hurraa-huutoja. No, Hei, ja tässä seuraavassa laulussa siihen on erinomainen tilaisuus. Siinä nimittäin tulee semmoinen kohta, jossa huudetaan 3 kertaa hurraata käsimerkistä näin. Hurraa, hurraa, hurraa. Harjoitellaan se kerran. Hurraa, hurraa, hurraa. Loistava. Ja kun käsimerkki tulee, niin sitten kaikki hurraa ja pulla meinaa. Pullan kiilto silmissään, pistä pitkon menemään. Pullakeisari, pullakeisari. Pullan kiilto silmissään, pistä pitkon menemään. Pullakeisari, pullakeisari. Pulla, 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 hurra, hurra, hurra. Pulla, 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 hurra, hurra. Tytty täynnä piparia, taas suklaa sikaria. Pulla keisari, pulla keisari. Tytty täynnä piparia, taas suklaa sikaria. Pulla keisari, pulla keisari. Pulla, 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 hurra, hurra, hurra. Pulla, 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 hurra, hurra, hurra. Pulla keisari, pulla keisari, keisari, keisari. Ja vielä 3-kertainen hurraa-huuto pulla keisarille. Hurra, hurra, hurra. Siinä on pullakeisarille hurraata kerroksia. Mitäs muuta me voidaan tehdä siellä juhlissa? Pitäähän siellä muutakin olla kuin pullaa. Niin ei se ehkä riitä ihan joo. Hei, meillä on paljon apureita täällä. Eli mitäs teidän juhlissa pitää ehdottomasti olla? Rappusisä. Hei, nyt mä tiedän, me tehdään semmonen, että saa kaikilta mielipiteen tähän, niin miettikää kaikki mielessänne 3 asiaa, mitä pitää juhlissa olla. Ja mä haen paperia ja kynää. Hetkinen. Mä haen mun kissavihkon. Joo. Ja sitten kun te olette miettineet ne 3 asiaa, niin sitten mä lasken 3 ja kaikki huutaa ne 3 asiaa yhtä aikaa ja mä kirjaan ne tänne vihkoon salaman nopeasti kaikki ylös. Onko valmista? Joo. 1, 2, 3. Joo. Hei, nyt meni joku ohi puolta takaa ja tuolta puolta mä en saanut ihan kaikkia. Otetaan vielä uudestaan, mä lasken 3. 1, 2, 3. Kake, nukke, suku, tesu, mekko, mukke, kohtu. Mutta hei, kyllähän sitä kakkua pitää juhlissa olla. No, kakku täytyy kyllä ehdottomasti olla. Hei, ja mulla olisi ihan loistava kakkuresepti. Se on nimittäin, mun mummi on opettanut mulle semmoisen kakkureseptin. Ja siinä on erittäin tärkeä aineosa, on semmoinen huttu. Huttu? Mitäs se huttu on, tietekö? Joo, se on puuroa. Puuroa. Tota, kuinka moni tykkää puurosta? Hyvä. Vahtikoiran vieraanvara on mun reseptillä.
Vielä hellalla autu jo huttu, ohje on mulle tuttu, mummilta opittu. Maailman ihanin herkku, sen tietää kummia serkku, on maukas makkarakakku. Huttua keitellessä iskee kauhea nälkä, siis otan ihan pienen palan makkaraa, ettei ala heikottaa. Vahtikoiran vieraan vara, mummun reseptillä. Tiippa-da-da-da-di-da-da-da, vieraat hurmaan sillä. Pippuri suolaa ja voita, niitä ei mikään voita. Kokkikin tietää sen. Sipulin silppuaminen on homma sankareiden. Käyn kiinni sipulin palaan. Pian silmistä kuotaa vettä. Sumenee jo näkökenttä. Nyt on pakko ottaa pala makkaraa. Jos se vaikka helpottaa. Vahtikoiran vieraan vara, mummun reseptillä. Diippa-da-da-da-di-da-da-da, vieraat hurmaan sillä. On uunissa asteita sata, aika on täyttää pata, herkuilla hyvillä. Pohjalle hautunut huttu, ja päälle sipulin nuttu, sen kruunaa makkarakerros. Ohje mummilta saatu. Tarkista aina laatu, siis otan ihan pienen palan makkaraa. Se on laadun valvontaa. Vahtikoiran vieraan vara, mummun reseptillä. Tiippa-da-da-da-di-da-da-da, vieraan hurmaan siltä. Missäs makkara? Voihan kakkara, missä on makkara? Kuka sen vei? Voihan kakkara, missä on makkara? Kuka sen söi? Niin, mutta en mä voi vastustaa sitä makkaraa, kun se on niin hyvää. Makkara. Laitetaan sinne juhlapuhe päälle. Oi, kun hieman. Ja juhlissahan pitäisi olla juhlapuhe. Oletko puhetta miettinyt? No nyt kun otit asian puheeksi, niin olenhan minä puhetta miettinyt. Ja semmoisen pienen puheen myös kirjoittanut. Meillä olisi tässä semmoinen hyvä koe yleisö. Voitaisiin kokeilla, jos se vaikka toimisi semmoisena juhlapuheena. Joo, olen kirjoittanut semmoisen koiramonologin, semmoisen kissavihkoon. Koiramonologi kissavihkossa. Aika se, että joo, täällä se on. Itse asiassa mä osaan hylätä melkein ulkoa, mutta pidän tämän varmuuden pois tässä. No niin, se menisi tällä tavalla täällä. Minä olen koira. Hyvä alku. Aika erikoinen koira, eikö totta? Eipä joka koira tassuttelikaan näin. Takatassuilla eteenpäin ja taaksepäin. Osaan siis peruuttaa. Osaan myös tanssahdella. Eteen, taakse, sivulle, ristiin. Aikamoinen karvaturri, sanon, osaan sanoa. Olenpas minä oikein koirien koira. Aikamoisen, erikoisen, yllättävän, sensaatiomainen koira koiraksi. Tällaisia sitä joskus miettii. Varsinkin jos piskiksi haukutaan ja hätistellään pois jaloista. Eivätkö ne tajua, että minullakin on tajua? No, on tilannetaju, on ajantaju, on huumorintaju ja makkarantaju. Oh,
makkaran tajuja vaikinut makkaran. Luulevat, että kun minulla on tämä erinomainen kuono, tämä hajun taju, ettei minulla sitten muuta olisi. Mutta kyllä on. Voi tykätä makkarasta ja silti olla fiksu. Tämmöinen puhe. Kertaisiko juhlapuheeksi? Okei, pientä viilausta ehkä vaatii vielä, mutta kyllä se sieltä tulee. Ja sitten puheenvuoroisesti. Timppa ja Kalle. Mun kaksi kirppusirkuksen esiintyjää lähtenyt kartteille. Hei! Mullahan on oma kirppusirkus. Siinä olisi ihan loistava ohjelmanumero juhliin. Kyllä. Ja mä voisin olla sitten se sirkuksen direktööri. Mä olen direktööri suuren kirppusirkuksen. Me valloitamme maailmaa. Tulen näin voi hurjat temput. Ja kuule, kuinka yhden naisen orkesteri säästää. Timppa ja Kalle. No niin, Timppa ja Kalle. Otetaan vähän lämmittelyä tässä ensimmäiseksi. Kirkut ovat erinomaisia hyppäjiä, kuten tiedätte. Ja Timppa ja Kalle tässä lämmittelevät ensin muutamalla hypyllä. No niin, pojat valmiina. Oi, ja takaisin sitten samettuun. Noin. Ja sitten päätä huimaava kolmoisvoltti. Ollaanko pojat valmiina? Lähtee! Ja takaisin sama asia. Olen direktööri suuren kirppusirkuksen. Me valloitamme maailmaa. Tulen näe koe. Hurjat temput ja kuule, kuinka yhden naisen orkesteri säästää. Hienosti meni Timppa ja Kalle. Joo. No, onhan nämä meidän esiintyjät kyllä hieman pieniä, täytyy myöntää. Itsellänikin vähän vaikeuksia välillä nähdä, että kummalla käsivarrella ne on. Mutta mielikuvitus auttaa. Oikein käyttää mielikuvitusta, niin voi hyvin nähdä meidän esiintyjät tässä vasemmalla käsivarrellani. Ja jos oikein pinnistätte, niin kaivetaan täältä sirkuslautusta loput esiintyjät. Noin. Te voitte nähdä tässä oikealla tassullani sirkuksen klounin Juuson, joka juuri kompasi yli kengen nauhoihinsa. Ja siinä kiipeää ihastuttava Klaara trapetsille. Olen direktööri suuren kirppusirkuksen. Me valloitamme maailmaa. Tulen näe koe hurjat temput. Ja kuule, kuinka yhden naisen orkesterin säästää. Pettinen. Mihin se meni? Nyt te karkasitte yleisön sekaan. No, siellä yleisön seassa. Oletteko nähnyt siellä? Joo, se on Timppa. Timppa, hyppääs tänne. Noin, kiitos ja anteeksi kauheita. Onkos Kallea näkynyt siellä? Juu, siellä. Kalle hyppyy. Kiitos. Juuso siellä. Hyppääs Juuso. Hyppääs. Noin. Klaara taisi löysyä. Joo. Klaara. Noin. Ja kaikki tallessa. Direktööri suuren kirppusirkuksen. Me valloitamme maailmaa. Tulen näe koe hurjat temput. Ja kuule, kuinka yhden naisen orkesteri säästää. No niin, mennäänpä sitten sinne laukkuun takaisin. Noin sinne odottelemaan sitä suurta juhlaa, että päästään sitten esiintymään. Siitä tulee niin hieno esiintymisnumero sinne meidän juhliin, että mä en kyllä malta nyt odottaa niitä juhlia ollenkaan. Niin. What?
Oletteko te muuten samanlaisen asian puolella, että joskus kun oikein odottaa jotain asiaa tapahtuvaksi, jotain tosi kivaa, aika kuluu hirveän hitaasti. Vaikka että koulussa vaikka on sillä tavalla, että viimeinen tunti ja tietää, että koulun jälkeen tapahtuu jotain tosi kivaa ja sitten katsoa vähän väliä sitä kelloa ja eihän se kuule mihinkään. Tai kuulottaa joulukukkia. Tai joulukukkia odottaa. Ja sitten kun on sit se kiva tapahtuma, vaikka juhlat tai jonkun semmoisen, niin sitten se aika menee ihan hirveetä vauhtia, se menee niinku siivillä suorastaan. Ja sitten kun on jonkun juhlat, niin kohti jo sanotaan, että no niin, juhlat loppuu, mutta aika lähtee kotiin. Vastahan ne alkoi. Niin justiin. Mutta me voitaisiin tähän seuraavaan kappaleeseen tasata meidän aika. Vanhanaikaisissa kelloissa oli semmoiset heilet, jotka tasas sen kellon ajan käymään juuri tarkasti näin. Tik-tak, tik-tak. Voisi olla kaikki tämmöisiä pieniä heilureita. Taikka jos joku haluaa olla semmoisen ison kaappikellon heiluri, niin sitten täytyy melkein nostaa seisomaan ja olla kaappikellon heiluri. Ja sitten on niitä pieniä kelloja ja kaappikelloja. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Sekunnit on ajan tikapuita. Ajan tassu niitä kauan. Ylös alas koetat seurata ensimmäistäkään. Et kiinni saa. Nyt. Sekunnit on ajan sirpaleita, ajan sormen niitä nakuttaa. Vaikka pyystäisit lennosta ensimmäistäkään, et kiinni saa. Tip, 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 tip. Sekunnit on ajan pisaroita, ajan pilvet niitä pudottaa. Vaikka seisot niiden sateessa, et kaste, etkä niitä kiinni saa. Et kiinni saa, et kiinni saa. Pysypää hetken aikaa aikaisemmin tässä. Vaari on ainakin kutsuttu, se on ihan selvä juttu. Vaari täytyy joka juhlaa kutsua. Tosin, vaari kun on tullut vanhaksi, niin sitten se kuuloven kauhean huonoksi. Se käyttää tämmöistä kuulotorvea ja silti se välillä kuulee asioita ihan väärin ja tulee todella hassuja tilanteita. Kahville ja teelle sakki, huusi lyyli, kuuliainen vaari väärin kuuli, luuli. Kahvella jätesäkki. Niin te. Vielä ois kahtia ja jätskiä, huusi lyyli, kuuliainen vaari väärin kuuli, luuli. Vie läskiä hihaan ja äkkiä. Niin teki. Ananasta ja vanilja mous, huusi lyyli. Kuuliainen vaari väärin kuuli, luuli. Anasta avain ja lammas. Niin teki, kuitenkin ei saanut herkkuja vaari. Vaan rikosrekisteri. Ei saanut herkkuja vaari. Vaan rikosrekisteri. Riikosen terrieri. Ei, rikosrekisteri. Riikosen terrieri. Rikosrekisteri. Niin, niin, Riikosen terrieri, missä? Sellainen vaari. Vaarilla kyllä tulee. Mutta ethän vaan ole kutsunut niitä sun erikoisia eläinkavereita. No kai mä nyt eläinkavereita kutsun, kun mä kerran on koira, niin mun suuri osa mun kavereista on eläinkavereita. No se yksikin varasti kaikki jäätelöt viimeksi. Niin se lokki. Niin ja sitten se haisu näitä, kun se haisee. Niin. Mulla on kieltämättä aika hassuja, erikoisia sanotaan, kavereita osa. Vie
rikkaita, viisaita, veijareita. Ovelia, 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 otuksia. Naurulokki rääkyy ja räkättää. Se yllätyksen päähäs läsäyttää. Se yllätyksen päähäs läsäyttää. Kun mieleen jotain makeaa, se jätskin parastaa. Hei, hei, jotain käytöstapoja, please. Kiekkaita, viisaita, veijareita. Ovelia, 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 otuksia. Nukka siili termittä ja tyydystää. Pitkällä ja limaisella kielellä. Pitkällä ja limaisella kielellä. Se kurkkuun sanne nielaisee. Ja päälle röyhtäisee. Ei jotain ajaa. Riekkaita, viisaita, veijareita. Ovelia, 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 otuksia. Pussirotta on jännä elukka. Se uhattuna leikkii kuollutta. Se uhattuna leikkii kuollutta. Kieli roikkuu ulkona ja silmät on kierossa. Aika karseen näköistä. Viekkaita, viisaita, veijareita. Ovelia, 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 otuksia. No se haisu näätä tunkijoita kaivelee. Jos hiivit sitä kohti, se vieraisee. Jos hiivit sitä kohti, se vieraisee. Se löyhkän nenää kirvelee ja silmät sokaisee. Aika karsee lemus. Viettaita, viisaita, veijareita. Ovelia, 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 otuksia. Sellaisia kavereita Veikolla. No jos ne nyt näissä juhlissa osais käyttäytyä sitten vähän paremmin. No, mitä me ja... nyt mulla tuli mieleen, että mitä me juhlitaan? No, mä ajattelin, että synttäreitä juhlittais joo. Onko ihan pyöreitä vuosia? On hyvin pyöreitä vuosia. Ja näis vähän semmoset synttärit, jotka kestää koko vuoden. Aa, no kai ajan arvata. Arvaatteko te? Synttärisankari, jonka nimi alkaisi S:llä ja täyttää tasan 100 vuotta. Suomi! Hei, Reikko, kaivappa sun instrumenttieni soitin esille. Soitetaanpa Sibeliuksen Finlandia. No joo, se olisi kyllä tähän kohtaan aika paikalla. Reikko soittaa tuolla sahalla. Oho, katsotaan miten käy. Mä ajattelin,
ajattelin, että me haluttaisiin tänään opettaa teille semmoinen aika uusi onnittelulaulu. Sen nimi on Onnea, ja jos nyt teillä sattuu olemaan niitä käsiohjelmia ja biisilistoja, niin siellä on ne laulun sanat siellä kirjoitettuna, mutta ne on tosi helpot, että te kyllä opitte ne tässä, kun me kerrotaan. Kyllä opitte. Eli sanat menis näin. Onnea, onnea, onnea vaan, sydämestä löytyy pieni kolo. Kätke sinne tämä onnen toivotus, tulee iloinen ja aurinkoinen olo. Veikko, keksipä meille joku leikki tähän. Joo. Se voisi mennä sillä tavalla, että ensin onnitellaan semmoisilla onnen halauksilla. Onnea, onnea, onnea vaan. Ja sitten rakennetaan sydän. Sydämestä löytyy pieni koo. Kätke sinne tämä onnen toivotus. Tulee iloinen ja aurinkoinen koo. Otetaan sen melodian kanssa. Onnea, onnea, onnea vaan. Sydämestä löytyy pieni kolo. Kätke sinne tämä onnen toivotus. Tulee iloinen ja aurinkoinen olo. Yes, vielä. Onnea, onnea, onnea vaan. Sydämestä löytyy pieni kolo. Kätke sinne tämä onnen toivotus. Tulee iloinen ja aurinkoinen olo. Katsotaan vielä kerran. Onnea, onnea, onnea vaan. Sydämestä löytyy pieni kolo. Kätke sinne tämä onnen toivotus. Tulee iloinen ja aurinkoinen olo. Onnea, onnea. Mikä meni mieleen? Hei, me ollaan laulettu aika monta laulua täällä niinku ihmisten kielellä. Joo. Ja täällä on kuitenkin koira paikalla. Niin mun mielestä nyt kyllä on ihan niinku oikein se kohtuus, että lauletaan myös koirien kielellä. Ja lauletaan yhdessä. On nimittäin helpot sanat. Te osaatte jo puolet niistä sanoista. Te osaatte sen hau-tervehdyksen. Harjoitella se vielä kerran. Hau. Hienosti meni. Mutta me asutaan kaksikielisessä maassa. Meidän toinen virallinen kotimainen kielemme on tämä ruotsin kieli. Ja ruotsin kielellä koirat tervehtivät näin. Vuff. Harjoitellaanpas ruotsin kieltä. Vuff. Hienosti. Nyt osaatte kummallakin kotimaisella kielellä koirat tervehtyksen. Ja otetaan siihen semmoinen tuttu, helppo melodia. Se voisi olla vaikka tällainen. Melodia. Nostakaa etutassut ylös, jos tunnistitte. Ja takatassut, jos ette tunnistanut. Muutama takatassut tuli, mutta kyllä selvitään tästä. Joo. Ja se menee sillä tavalla, että me tehdään teistä kaksi kuoroa. Tällä puolella te olette mun kanssa haun-kuoro. Sitten tällä puolella istujat on mun kanssa se huh-kuoro. Ja ne, jotka siinä puolessa välissä keskellä, niin voi itse päättää, että kumpaan kuoroon kuuluu vai molempiin. Joo. Ja sitten se menisi sillä tavalla, että minä kun annan täältä merkin, niin se on aina hau tai hau, hau. Ja kun mä annan merkin, niin se on huh tai huh, huh. Kokeillaan sitä. No niin. Nyt lähtee. Tämä alkuperäinen laulu. Hau, hau, huh, huh. Hau, hau, huh. Hau, hau, huh. Hau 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 hau
Au, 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 au. Vau! Miten hienosti! Tässä ei kun tämä vuoro, vaan Kenderin kevätjuhla ja taattu menestys. Olipa itse asiassa tosi kivaa teidän kanssa yhdessä järjestää juhlia. Siis itse asiassa juhlien järjestäminen ja suunnittelu saattaa olla jopa kivempaa kuin itse juhlat. No ei, juhlatkin tosi kivaa. Me täytyy vaan nyt kiirehtiä, että kehitään vielä ostaa lisää sitä makkaraa. Ei me sitä nyt tarvita, kun meillähän on vaikka mitä. Meillä on kakkua ja meillä on pullaa ja sitten meillä oli mehua ja kaikkea täällä. No niin onkin. Niin. Hei, ja juhlissa pitää olla ehdottomasti jotkut kivat päähineet. Se on ihan... Tuijasta tehdään tämmönen prinsessa. Ja musta voisi tehdä vaikka tämmösen... Mä olen karkkilaivan kapteeni. Sä olet karkkilaivan kapteeni. Me Limsan mieltä kynnetään ja kohta ollaan perillä. Nautsaarella. Nää on niin parhaat, överit, kaverit, tyttärit. Ja kun kuulen komppia, tekee mieli pomppia. Pompi, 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 pompi. Mä olen Naurusaaren kuningas. Sä olet Naurusaaren kuningas. Mä kippurassa kohotan ja nauru tarttuu kahuihin. Pian kaikki käkättää. Sä käkättää. Mites toimis tämä hohotus? Entäs hehehetys? Ja vielä hihitys! Nää on niin parhaat, öörit, kaverit, synttärit. Ja kun kuulee komppia, tekee mieli komppia. Kompi, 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 kompi. Vuoren prinsessa. Mä paistan joka sorttia, myös kapun kermavahtoa. Etusorvellaan. Nää on niin parhaat, överit, kaverit, synttärit. Ja kun kuulen komppia, tekee mieli komppia. Nyt saa komppia. Kompi, kompi. Kompi, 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 ja laulaa! Kompi, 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 kompi. Meidän viimeinen kapolle saitte tässä tämmöiset hyvät lämmit. Kompi, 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 vielä kiertää. Kompi, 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 kompi. Järjestää juhlia. Ja itse asiassa, kun Suomi kun täyttää 100 vuotta, niin tämä on vähän niin kuin meidän kaikkien juhlia. Mehän ollaan niin kuin se Suomi. Hyvää kevättä, hyvää loppupäivää, mihin olettekaan menossa vielä tänään. Ja kevät on tulossa, vaikka ne mitä sielestä on, niin se tulee sieltä, ja sitten tulee niin hyvä. Ja kevät on ihanaa.